Just att dabattu. Viimeinen branchi. Vaarisko. Joo. Täällä alkaa vähän salamoimaa. Se iski tänne. Onks tää, eikö tää beaconi, toi sininen? Oh, on on. Se tuli tähän. Let's go! Joo, se heittää meidät ylös. Hei, Flyffi! Lähe menee! Okei, tää menee kyllä aika korkealle tää. Jep, siellä jotain jääblokkeja ylhäällä. Ah, niin, mutta on tossa ihan tuolla toisessa suunnassa. Oho, nice. Missä me ollaan? Okei. Mitä meillä on laitteessa? Hei, tämähän on... Mikä tää? Tämähän on melkein sitä alkupaikkaa. Muistaaks, kun me aloitettiin tää? Siinä oli samanlainen teltta. Oli vai? Okei. Oli. Spawn point set. Okei, mä hyppäsin meinaan tohon. Mitäs täältä löytyy? Ah, hei. An ender pearl. Joinks! Cool. Ah, tota... Ai. On sit se melkein kuolemaan. Jep. Tässä on toi... Tää on se meidän trilli. Ui! Joo. Hei, täällä on tota... Villageri. Onks sillä jotain asiaa? Authorized persons only. Hei, kato! Joinks! Oh. Come on. Hei! Come on! Tota... Mitä tää tapahtuu? Tää ei ollut ehkä maailman järkevin idea. Ei välttämättä. Jätiks me jumiin tänne? Oh no! Oh no. Jep, mä pysyn tässä. Ai. Oho, se ei kyllä kovin paljon kestänyt. Nois. Ei, tää tulee jotain uusia blokkeja. Aa, sitten päästään taas eteenpäin. Enderpearl. Joinks! Siis me käydään nyt niinku periaatteessa alue kerrallaan. Ha, mä oikasin. On siellä katolla? Oo. Mut hei, täällä on se tahtaa... Varo! Squidi on takana. Ei, mutta tää aloittaa siis... Ui. Jep. Aa, niin tää on... Onks tää sellaista muistelua niistä aikaisemmista alueista periaatteessa? On. Oi, nää oli ihan hirveitä. Ui. Nyt oikeesti. Noi. Onks sä kuolisin tää vähän nopeampaa? Hei! Hei, mun armori! Mun! Ei! Kokki! Ei! Joo, tää on kertaus, kato et muistaa mitä on tehnyt. Ei! Ei, mulla meni mun perli siihen! Cliffy, hei! Miks sä sijaat? Ai. Oh, se on. Joinks! Nice. Melkein mokasit senkin. Melkein tiipuin alas. Come on, kokki. Come on. Tota... Mikä branchi tää on? Onks tää? Eikö tää pusle? On vai? Kait. Ei. Tää. Correct answer. Oh. Hei, älä no. Nyt. Mikä oli eka oikea vastaus tossa? No niin, ja uudestaan. No niin. Ei mitään muisti. Mä otin 40 blokkia, mutta se oli joo. Ei, se ei oo se. Oota hetki. Okay. Se on... Mun mielestä se oli yes. Muistatko se ihan alku? Ihan eka kysymys. Kun se oli joku, että oot sä lukenut säännöt tai et. Se oli meinaa ensimmäinen yes. Kysymys. Se oli näköjään yes. Joinks. Aha, tähän korkea. Mä en tiedä mihin mä heitän tällä hetkellä. Aha. Hetki, oliko tää joku parkour tai joku? Oli. Tässä on just joo. Okei. Okay. Come on. Mistähän tohon? Eikö siis tänne? Ei. Älä vaan sano, että sinne pitää mennä. Ei, voiko se olla mukaan niin yksinkertainen? Ei. Eikö what? No kun tossa on se kauhea pavunvarsi, mitä me silloin parkkoidattiin. Miten siinä pääsee? Kato. Come on! Miten me päästään tosta ylös? Ei, täällä on jotain. Onko? On. Tää autochampi on oikein kauhea tällaiseen tilanteeseen. Joo, en suosittele käytettävä. Joo. Ahaa, hei, täältä pääsee. Aa, noni. Oi, melkein hyppäsin alas. Jois. Okei, kyllä tää on vähän helpommaksi tehty kuin mitä tää oli silloin äsken. Aha, okei. Okay. Okei, tosta ei ollut tarkoituskaan päästä. Sori. Hei, okei. mitä pitäis mennä mukaan? Ah, tuohon. Joinks. Noin. Tonne. Kulmaa. Aha. Oho, mäkin hyppäsin. Tästä tähän. Tähän kato. Tänne. Tähän. Siihen kulmaa. Wait. Tiput sä alas. Ei. Niin sit siihen. Ei, miksi tässä on tää autohyppy oikeesti? Ota se pois, älä käytä sitä. Tää, no niin, jees. Nyt täällä on portaali. Let's go! Oi, mä meinasin missata ton hypy. Aha. Mistä mä oon? Jep. Ah, okei. Okay. Sit jatkuu. Tyrytyrytytyn.
Ahaa. Oliks tää... Tää oli tää branchi, mut mä en muista tän nimeä. Tää oli tää! Eli mikä? täällä on mobeja, joita meidän piti fightata. Joinks. Mut mä en muista ahaa, yhtään, mikä tän nimi oli. Et muuten mennykkään. Jep. Oliks tää advent... Ei tää adventure tainnut kuitenkaan. Ei. Mihin sä menit? Mä oon täällä. Oi, mä oon täällä. Yeah. Ai, tossa on nappi. Mikä sä sait? Varsnippers. Eiks tää niinkö... Eteenpäin. Ei! Come on. Mä mietin, pitääks meidän käydä... Täällä jatkuu, mennään ylemmäksi ja tää kartta. Jatkuu vai? Okei. Okay. Wait for me, mä oon tulos sinne päin. Mitä näillä tekee näillä niinku mitä... Johdon katkaisimet? Tuu tänne ylös. Oha, joo. Aha. Niin, tää oli tää. Muistatko? Aha, ne onks tää se... Vihreä okay. Menee tossa. Se jatkuu katosta, menee tohon. Jatkuu tuolta. Minne se menee? Meneekö se tänne taakse piiloon? Jatkuu. Ei. Se on tää. Joinks. Aha. Niin on näitä checkpointteja. No joo. Nyt jatkuuko se vielä jossain? Ei jatku, joo, ei jatku. Eikö? Ei. Eikö? Se oli siinä. Sinne joo, ei se sen pidempi olla. Okei, siistii. Täällä mennään portaalia, tai siis tää Perli-alusta seuraavaan. Kuinka monta tässä on ollut näitä brändsejä oikein? 10 yhteensä. Okei. Okay. Mun mielestä. Ai, tää oli paras brändsi. Mikä? Ai, tämä. Anita tää... Joo, tää lentelybrändsi. Aha. Mitenkäs tota käytettiinkään? Spacea. Niin se ei ole shift. Okei. Okay. Ei. Sun pitää lentää siis vaan toiselle puolelle. Tota. No jees. Hyvä sihti. Kyllä. Let's go! Aha. Ei! Menit vielä naureskelemaan. No niin. Mä ajattelin, että hei, nyt ollaan nopeita. Nyt sillä niin sairaan nopea heitto sinne ja ei mitään hätää. Checkpoint. Oli näköjään aika jekku. No niin, aha. Mikäs tää johtaa? Mä en tiedä, mä menen tänne ihan ylös. Joo. Hetken, pitää kuulua. Dropperi! Nice. Dropperi? Yep. Okei. Okay. Toivottavasti vähän helpompi dropperi. Luuleko. Me ollaan professional. Le professional. Mitäs reittiä meidän kannattaa tiputtaa? Onko täällä jotain selkeitä, minne kannattaa hypätä? Kai. Joo. Sieltä vaan. Nice. Oikein hyvä. Nice. Okei. Okay. Pikkaa talas. Näin. Sen nimi nappi. On dropper. Dripwire. Mä otan tuon dropperin siellä, niin se avautuu. Siisti. Nice. Vasemmalla. Sit tulee. Sitten tää oli itse asiassa... Osaat sä heittää niitä? Fyffi, come on! Hey. Come on, hei! Miten tää voi olla näin vaikea? Tää oli, eikö ollut survivali? Oli. Joo, kai. Hetkinen. Mä en siis nähnyt sitä, mutta... Joo, tässä on... Joo, kyllä tässä on survival, joo. Adios! Aha, okei. Okay. Mitäs täältä löytyy? Joinks! Ahaa! Ei. You can sleep only at night during thunderstorm. Nice, mikähän tää on? Siinä kuin joku... Ei siinä täällä ollut mitään. Ahaa! Mitä? Noin. Ai! Avaa se, kiitos. Okei. Okay. Niin, tää oli tällainen reitti. Joo. Tää on itse asiassa aika suurehko alue. Mä käyn täällä iglussa sisällä. Täällä oli mun mielestä joku mini labra. Okei. Okay. No okei, okay, otetaan noita. Mikä on tuolla puutalossa, jos siellä olisi jotain? Mä löysin tota Witherskeletonin skullin. Se pitää laittaa kultablogille. Okei, okay. Niin siitä spawnaa jotain vai? En mä tiedä. Mitään kärve. Kukaan ei tiedä. Täällä on itseasiassa kulta. Ai hei! Joo, tuu tänne. Jokaisessa näistä neljästä on siis jotain. Okei. Okay. Mä pistän tän, noin, joo. Eli mä käyn itseasiassa täällä sienessä, missä me
tai tää tattimökki, mikä olikaan. Tattimökki. Siellä siis pitäisi löytyä chesti, jossa on chesti. Jotain. Okei, katsotaas. Mä oon itse täällä puumajassa tällä hetkellä. Joo, mä löysin sen chesti. Me ei nähty vaan sitä tossa, kun me mentiin. Katsotaan piirin. Hei, täälläkin on chesti. Joo, täällä on jumpi head. Joo. Okei. Ei! Nice. Mihinkähän sä pistit viimeisimmän spawn pointtissa? Se on tossa, se näköjään menee automaattisesti tohon, mistä noin enderpearlet spawnaa. Joo, okei. Okay. Block of redstone, tohon. Noin. Missä oli? Tattimökki. Mistä täällä se oli se arkku? Se oli sen redstone valon takana. Okei. Okay. Redstone valon, okei. Okay. Yes. Eli... Yes. Tohon. Mikäs meillä vielä puuttuu? Tää sininen. Tää huikee puumaja. Mä kävin sieltä hakeen. Kävit sä täällä vuoren päällä vielä? Aa, en. Mä luulin, että sä kävit siellä vuoressa meinaan. Ei. Aa, täälläkin on. Tää on tyhjä tää arkku täällä, mitä ihmettä. Ai, toinen arkku. Ei kun se oli täällä ylhäällä. Täällä oli se kakkuhomma. Aa, okei. Okay. Muistatko? Aa, niin tuli jekku. Joo. Ei ollutkaan. Ei kun se oli täällä. Kaivos. Aa, niin tää oli tää. Joo, joo. Tää oli ihan hirveä. Voi ei. Ei kannata kyllä törmätä näihin seitteihin. Aha. Täällä oli tää kaivoshomma. Joo. Hei, niin täällä oli tää kakku. Jossain, se oli täällä. Okei, se oli nopea. Eka käytävä. Let's go. Eka käytävä. Yeah. Hei, täällä on toinenkin, Skeleton School. Mielenkiintoista. Ne oli kaikissa käytävissä. Okay. Ei ollut, mä menin sitä samaa käytävää, missä olit. Ai. Se spavnaa sinne uudestaan varmaan. Niin, se olisi jotenkin heittämään sen jonnekin. Paikkaan. Ei, siis se on mulla kädessä edelleen. Joo joo, no ei, mutta niin mullakin. Tyrytyrytyrytyy. Noi. Aha. Onks nää ei olis kovin kestäviä. Nice. Tänne. Täällä tippuu blokit. Jep. Jätkähän on jo siellä. Jep. Mulla on stäkki kaktuksia sit, jos sä tarvit. Oho, mähän heitin erittäin hyvin tän. Kokki. Missä sä oot? Mä oon täällä vieressä huoneessa. No missähän näistä, kun näitä huoneita on miljoona? En tiedä, mutta mä painan jokassa näitä nappeja. Ei. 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 Kui? Ei. Kui? Ei. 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 Älä nyt hei! Mikä tää on tää todennäköisyys täälläkin? Eikö tää ruskee? On. On. Hoitetaan tää huone. Siinä, hei, siinä! Hei, älä lyö sitä. Kiitos. Pois. Sit mustaa. Mä näen tästä samalla. Siinä. Hei, noni, tänne sieltä. Seuraava. Spämmi. Mikä? Oran sano. Noni. Yes. Kato. Yes. Huh. Vihdoin. Ihan si hirveä. Onneksi ei mennytkään ihan tolkuttoman kauan. Ei onneksi tajuttiin, että tossa voi vaan hakata niitä buttoneita. Hei. Kokki, mikä tää on? Niitä on vissiin boss battle. Steve vastaan kana. Voidaanko me vaan hakata tää kana? Ei. Jekku. Niin, hei, mähän sanoin, tää kana oli pahis. Eikä ollu. Oli. Mitä niin? Vai! Oho. Stone Junior. What? Voitko se noin helposti? Joo, kai. Mitä ihmettä? Ei. Joo. What? Okei. Okay. Oli se siinä. Se oli nopea. Kana oli pahis. Noni, mä tein ihan oikeen ratkaisu. Oli. Eikä ollut pahis. Itse keksit vaan sen. No ei, näikö äsken? Tossakin kana oli pahis. Eikä niin. Ollut. Oli. Aha. Se oli ihan oikein tehty mulle. Ahaa. Mut hei, monument is finally complete. Yeah, boy. Oli muuten ihan semmonen, mielenkiintoinen. Kieltämättä, tää on aika hyvin paljon aikaa käytetty tähän karttaan. You are truly a hero. Kiitos. I need a hero! Hei, mut... Kartta siinä. Oli muuten oikein mainio kartta, ei mitään sinänsä valittamista.
Kyllä, oikein hieno, hauska, toimii. 5/5. Kyllä, mut hei, kiitos teille, jotka jaksoitte katsoa tämän meidän journeyn, meidän matkan tämän mapin parissa loppuun asti. Ja ei mitään, ehkä me löydetään jossain kohtaa uusi kartta, mitä pelata eteenpäin. Kyllä, juuri näin. Mut jes, ei mitään sen enempää. Me palataan sitten taas jonkun toisen videon parissa myöhemmin ja se olisi siihen asti. Moi moi! Moro!